No niin, terve, terve, meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on, että hei kuumat tytöt, voisitte ottaa yhteyttä minuun, minä olen sinkkuu. Juu. Joku kuuma tyttö voisi ottaa minun yhteyttä, jolla olisi ruskeat hiukset. Joo. Mä en niin sellaista tyttöystävä, jolla on ruskea hiukset. No, miksei blondikin käy, mut haluan ruskea hiuksisen tyttöystävä. Et. Joo. Ottakaa minun yhteyttä. Minä olen vapaa. Mies. Ollut jo 4 vuotta. Vapaa mies. Eikä olisi nyt korkea aika löytää se elämän kumppani. Joku tummantulinen kaunotar. Olis kiva saada. Että joo. Mut hei. Tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro.